Jumbo, kun olen matkalla Helsinkiin tai Tampereen, ihmiset kysyvät aina mistä tulit. Ja kun minä sanon, että olen Turusta, ensimmäisenä he kysyvät, osaatko Turun murretta? Ja ei ollut kerran eikä toinen, se on monta kertaa. Sitten mä ajattelin, kun he kysyvät, osaatko Turun murretta, niin mulla oli semmoinen olo, että en mä tiedä puhunko suomea vai Turun murretta, mutta kuitenkin. Nyt minä päätin oppia sitä Turun murretta. Ja minä oikeasti vakavassani ajattelen niin, käydään kouluun ja oppia Turun murretta. Ei mitään muuta kuin haetaan opettaja sieltä ja mennään opiskelemaan. Terve! Terve! Tervetuloa! No oli. Esa. Kiitos. Terve. Mennään paremmalle. Okei. Ole hyvä. Minä haluan oppia oikeasti Turun murretta. Turun murretta? Oikein. Me opetetaan Turun murretta. Opitaan puhumaan sitä. Puhumaan sitä? Puhumaan, joo. Okay. Kyllä. No niin. Opitaan puhumaan sitä. Sä olet televisiomiehi. Kyllä. Okay. Joo. Otetaan semmoinen tilanne, että sulle tulee henkilöhaastattelu. Okei. Okay. Joo. Sitten sä menet sinne studioon. Niin otetaan tämmönen lause, sä pyydät sitä istumaan. Istutaan tuohon tuoliin kiirumaksi aikaa. Kirjoita. Kirjoita. Joo. Istumaan tuohon tuoliin. Joo. Istuta. Tohon. Istuta. Tuolille. Joo. Tohon tuolille. Tuohon tuolille. Tohon tuolille. Joo. Kiirumaksi. Aikaa. Kiirumaksi aikaa. Okei. Joo. Istutaan tohon tuolille. Kiirumaksi aikaa. Aika hyvä. Kuinka kauan sä olet asunut Turussa? Turussa olen asunut 17 vuotta. Joo, tästä tulee hyvä vielä. Otetaan suorasta. Istutaan tohon. Joo, hyvä. Istutaan tohon tuolille. Hyvä. Istutaan tohon tuolille. Istutaan tohon tuolille. Kiirumaksi aikaa. Kiirumaksi aikaa. Hyvä. Sitten koko lause. Istutaan tohon tuolille kiirumaksi aikaa. Istutaan tohon tuolille kiirumaksi aikaa. Joo. Istutaan tohon tuolille kiirumaksi aikaa. Hyvä. Ja tämä tarkoittaa suomeksi, että ole hyvä ja istu. Mut sit otetaan vähän small talkia. Okei. No niin. Kyllä. No, meillä ei ole, tässä ei ole nyt mitään, mutta ajatellaan, meillä on kahvikupit. Okei. Joo, ja termoskannu. Okei. Sä tarjoat tietysti kahvia siellä vierailla, eikö niin? Vieraista, kyllä. Joo. Kyllä. Okei, sulla on kahvikannu kädessä. Mitä sä sanot? Ole hyvä. Ota kahvi vaikka. Tai minä annan sinulle kahvi. Tai minä tarjoan kahvi. Niin, suomeksi sä sanot sillä tavalla, joo. Suomeksi, joo. Turun murteella. Et sä mitään kaffea ota? Okei. Et sä mitään kaffea ottaa? Hyvä. Tai ota? Ota, niin. Et sä? Et sä mitään kaffea ota? Okei, otetaan sen. Et sä mitään kaffea ottaa? Hyvä. Pitäisikö kääntyä jotakin joku naama? Pitäisikö tehdä joku naamaharjoittelu? Semmoista, että ottaa kaffea ottaa. Ei tarvitse. Ei. Niin kuin voi olla ihan niin rauhallisesti. Joo, se on ihan normaali, ihan tavallinen. Et sä ottaa mitään kaffea ottaa. Et sä mitään kaffea ota. Et sä mitään kaffea ottaa. Et sä mitään kaffea ota. Et sä mitään kaffea ottaa. Joo. Tai ottaa. Ota. Se on vaan yksi teetä. Joo, yksi Okei. joo. Et sä mitään kaffea ottaa. Joo, hyvä. Niin. Et sä Okei. mitään kaffea ota. Et sä mitään kaffea ottaa. Ei koffe, vaan kaffe. Kaffe, joo. Kaffe. Joo. Et sä mitään kaffea ottaa. Niin. Et sä mitään kaffea ottaa. Joo. Pistä tähän paino. Et sä mitään kaffea ota. Okei. Et sä mitään. Mitään. Joo. Kaffe. Kaffe. Ota. No niin. Tää kaffe on paino. Joo. Ja pistä kysymysmerkki sinne, se on kysymys. Okei. Joo. Et sä mitään kaffe ottaa. Joo, hyvä. No niin. Hyvä. Joo. Onko tämäkin kotiläksy? Sekin on kotiläksy. Ja sitten tulee vielä yksi kotiläksy ennen kuin lopetetaan.
Okei. Joo. Nimittäin tämä vastaus. Jos mulla on se kaffekannu nyt, ja mä kysyn sulta, että et sä mitään kaffea ota. Niin. Sun vastaus. Ai mä vai? Niin. Ai mä vai? Sitä osaan kyllä. Sen sä osaat, sä oot kuullut. Niin. Hyvä. Ai, No niin. minä kuulin. Hyvä. Et sä mitään kaffea ota. Ai mä vai? Se tarkoittaa sitä, että sä et halua kahvia. Sulla oli semmonen äänenpaino. Okei. Oli. Onko sitten, pitäisikö sanoa niin sitä, ai mä vai? Onko rauhallisempi sitten? Joo. Silloin on semmoinen, että Ai mä vai? jos menen, ai mä vai? Ai mä vai? Älä ole hämmästynyt. Okei. Älä ole hämmästynyt. Ei tarvitse hämmästyä. Joo, ei tarvitse hämmästyä. Kysy Eli se multa. on niinku- Joo, kysy multa. Et saa mitään kaffea ottaa. Ai mä vai? Eli pitää, niin on sen näköinen, että sä et tiedä mistään mistä. Niin, joo, se tulee ihan yllättäen. Niin ihan Joo, yllättäen. kyllä, joo. Ai mä vai? Joo, Joo. joo. Okei. Joo, mutta älä pyöräytä silmiä. No niin, okei. Okei. Joo. Et sä mitään kaffea ota. Ai mä vai? Hyvä. Näin se kuuluu. Eli se on kun semmoinen vähän menee taaksepäin. Joo. Ai mä vai? Joo. Niin kuin Joo, se on semmoinen Okei, yllätys vähän. Joo, okei. kyllä. Hyvä. Joo. Tässä on sun kotiläksy. Ai. Mä. Vai? Ei väi, vaan Ei kun vai. Joo. Ja pistä kysymysmerkki taas, kun sekin on kysymys. Joo. Hyvä. Ensimmäiseksi, jos haluan sanoa, että nähdään ensi viikolla show Jumbo. Mitä pitäisi sanoa? Morjes. Okei. Nähdään ensi viikolla. Morjes. Morjes.